Tää lähtee hiihtelemään täällä parkanossa. Tähän on lunta taas tullut autoonkin uutta lunta, mutta joo, Käänkosken tonne hiihtoladuille. Katsotaan minkälainen lenkki, onko lyhyt vai pitkä. Katsotaan tätä valokin. Valokin tämmönen käytössä. Pistän tuohon päähän ton kameraan ja jonkunnäköistä lenkkiä yritän saada kuvailtua sitten tälläkin kertaa. Lunta on muutama sentti tullut eilisestä. Eilen taisin viimeksi auton tuota putsas. Taas on vähän tullut. Ja näitä ikkunoitakin vähän. Menin tuonne Käänkoskelle tosiaan hiihtää. Se on tämmönen parkanolainen hiihtopaikka. Ihan hyvä, siinä on 3-5 kilometrin ladut. Mennään mä sinne. Sieltä sitten tätä sukset vaan ulos autosta. Käänkosken hiihtokeskus tuossa noin. Täältä vaan tätä autosta ulos. Ovikin. Ops. Kävelen tähän ladun varteen ja sitten työntämään perinteistä. Hankala ylös. Tuli ensimmäinen kilometri. 6.33. Nyt pitää hirveä kovaa tykistystä kyllä on. Tästä lähtee vitonen ja tuonne kolmonen. Kirjan tää vitosen lenkki nyt alkuun kertaalleen. Tää on vähän tätä uudempaa niin sanotusti.
Noin 3 kilometri, 6:12. Kierros tulee täyteen. 30 minuuttia mennyt. Vitonen tulee tossa ihan näillä näppäimillä. 5 kilometriä on kierros. 5:36 tämä. Täällä vie toi kolmonen ainakin kiertämässä. Oh jee, täällä Käenkoskella. Tää on se isoin mäki, mikä tuo taustalla näkyy kohta lopussa. Pitäis saada vähän omaa hiihtoakin tähän yhdellä sauvalla. Toinen käsi kuvaa. Tällä valot on onneksi täällä Käenkoskella. Katsotaan tänni vuoset sano. Eka vedin 5 kilsaa 2 päivää sitten. Nyt tulee 8 lenkki. Että ainakin varovasti aloitettu hiihtoja. Päivän toinen lenkki kuitenkin. Sitten vielä toisella kädellä kuvausta. Tuohon stadionille saavutaan. 7.73. Ehkä se riittää. Vai pitääkö se 8 saada? 8 täyteen. Ei välttämättä. Juu. Tällainen lenkki tällä kertaa. Päivän toinen lenkki tosiaan. 50 minuuttia. No niin, nyt on päivän lenkki. Lenkki tehty. Tässä joku artikainen mies tuli juttu sille. Muisteltiin siinä, että joskus ollaan karhuviestissä. Yhtä aikaa oltu. Saatto olla 90-lukua. Rauma Repolan, eli Moventaksin, eli mikä se porukka silloin oli, niin siinä porukassa on juostu. Mutta se hiihtelenkin jälkeen pari sanaa vaihdettiin. Tästä itse lähden kotiin ja videon tekoon sitten tuossa jossakin vaiheessa. Testaillaan vähän eri juttuja, niin kuin asiaan kuuluu. Eli valon käyttöä muun muassa. Mutta ei muuta, jos tykkäsit tästä videosta, niin peukkua, jos on jotakin mielipidettä tai muuta, niin voit laittaa. Morjesta!